Mun pitää afkata hetki. Jep. Hukkuu. Back, missä on? Hui vittu, mä tapoin kaikki! Vittu aukku! Kolme. Sori. Aukku menee vaan muuten viimeistä. Siellä näkyy yksi, otetaanko? Onko se kivityyppi mukaan? Joo. No joo. Pääsin sivusta. No siitä oli jossain kauempana, kun ne ampui näitä. Joku ampuu meitä. Joo, lähetään pois, lähetään pois. Mukavaa takaisinpäin, missä oltiin. Missä suunnassa? Auton luona. 80. Lähetäänkö granaati? Ei kun smoke. Älä vielä paljasta. Hello, thanks. Tule, tule. Oi, mut knokatti, koittakaa vaan. Ei, oikealla sun 120 killiä sui. Tulee meidän luo tappaa meitä. Tää killiä sui tässä meidän vieressä. Tulee tähän sun selkeä. Ei vittu, mä siis ammuin sitä killiä äijää koko ajan, mut se ei kuollu. Ajanko minä vai haluuks joku muu ajan? Vajaa vaan. Okei, okei. Paskat tyssys hyvin nopeesti. Alkometrit busseihin. Ei tää jaksa tää ylämäkeä. Liikaa porukkaa kyyhyssä. Joku pitää hypätä. Pitää hypätä työntöä. Viis. Siinä S. Talossa, punainen talo, punainen talo. Ai, ai, no, ai. Kolmesta ai. Suunnasta. Niin samalla... Mä legeen ammua. Samalla... Tää tyypi. Kuka auttaa? Oi, knokkas. Muumitalo. Aa, niin, toi sniperi talo. Jep, muumitalo. Osuin, mutta ei kuulu. Joku perkele knokaattiin, mutta joku kiertää teitä sinne justeen taakse. Tulee tässä. Tapattua. Tule. Ei voi koittaa tässä reviveta. Mulla ei ole vieläkään mitään asetta, meidän oikein on hirveen hyödyllinen. Rai rai pizza perjantai. Tuolla näkyy. Suoni ainakin kerran. Se oli täällä kiven takana kuten 40. Joo. Granat. Okay. Koetta tulla tuolta kaukaa kiven päältä. Aika hyvä osuu, mut saa sen. Pari osumaa. Ei. Se näkee. Minun asutti jostain, en tiedä mistä. Vittu, skaarilla osumaan. Tuolla, alarintteellä. Näitti savuun tuolla alarintteellä. Mä heitin tota, no niin savu itse, ettei muuhun osu. Okei, okay. Me tää muuta jostain muualta.
Vittu. Taisin kuolla. Pörkkä. Joo. Tervetuloa Kerro. Ei tästä ettei oikein ei päästä sinne. Ja se kuoli. Suuliikin tulee jossain, mutta sitten hävisi pää. Ja meidän selässäkin on kaukana. Siellä on enemmänkin rakennettu. No joo, en tiedä kannattaako niitäkin haastaa samaan aikaan. No? Ainakin saa jännitystä elämää. No kente? Sandwich. Saisiko tästä kiven takaa tähystetty tuonne takavista? Meitä ammuttaa jostain tuolta. En saa selvää noista mistä päin. Täällä on ainakin turvassa sisällä. No, mä koitan yperran. No ei meni jo, no niin. Siinä on 4x ja energydrinkkejä, jotka on siitä ruumiin. Lähti juoksi. Vai. Nice. Hän on noin kaakka. Sen kiveen juurelle ne juoksi vielä. Kaksi. Sonaatti. Nyt ammun niitä. Hui saak. Okei, okei. Se oli aika nätti. Onneksi menee noin hitaasti, niin pärjät vielä juoksemaan. Siinä juoksee kaksi. No voi saakin. Vähän jäi. Uuuuumo! Vittu, kun tulee jo kutiin ja... Onneksi ne on paskoja ampu. Hui saakeli. Onko Pevulla hätää? Sain tapettua. Ihan tossa lähellä. Jossain vielä yksi. Tätä tällä talossa. Ei vittu, se on tässä ikkunalla, se on yksi HP-tyyli. Tulee mun tappaa. Suoraan mun ruumiilla. Vittu, mä tulin liian myöhään. Sori. Ei se mitään, se oli vähän. Ei opa. Saatana. Täällä on tiimi tällä talossa. Oho, täällä on muu. Se oli vähän muu moka. Kimmokissa luona siis seljäjä. Saatana. Perikäli, kun mulla on ruoka tuolla uunissa, niin pakko ikään katto. Oho, lisää. Oho, niin onkin jo. Vittu varo. Kiertää joku siinä. Varoitteet sinne selän taakse. Joo, joo. Tulee jo siinä se käytävällä niin. Taitaa. Tossa. Vielä toinen.
Toinenkin aukku. Joo, tappu. Siinä se varmaan koittaa kohta nostaa sitä sen kaveri. Saattaa tällä hetkellä nostaa sen kaveri. Ei nosta. Let the dream come true. Osu päähän. Ai te näette mut! No niin. Kauan tuolla näkyy, hyppäs alas. Tapoin. Kuoliko suoraan? Joo, kuoli, koska mä tapoin kaksi. Kivirykelmä. Tossa näin. Kuoli. Missä se toinen? Aa, tossa. Hyppästä ohi. Kuulen. Miten siis? Jumalauta. Aha. On lisää. Täällähän näitä on. Yks kuoli täältä. Kuolis täältäkin kaikki? Mä kuolin ainakin, tapoin tänne ainakin yhden ja se kuoli instan. Vitu hyvää. Mä en tarvi mitään muuta kuin firstejä, mulla on 0 firstiä. Niin näkyy. Nokkosin, toinen äijä vie. Joo, juoksä tossa. Perkele, kun päässy joo. 10 sekkaista alueeseen pitää puskeessa. Apua pimppeä kaksiin. Mun lähellä, takana, se jätkä justiin, mikä oli siellä meidän talolla. Joo, mutti puhutti. Joo, rippi. Perkele, kun se jäi vielä siihen. Okay.